pelaajan paluu osa 1. Näin täällä surffaillaan menemään ja naureskellaan muille, koska te ootte ihan sukkia. Minä olen suomalaisista paras ja kaiken maailman universumista parhain pelaaja. Täältä minä surffailen menemään. Kyllä muakin naurattaisi, jos te joutuisitte pelaamaan mua vastaan. Te joudutte pelaa, mutta mä rakastan myös teitä kaikkia. Hei hei, minä täällä moi. Hei hei, minä täällä moi. Mutta tiedättekö te mitä? Mä rakastan teitä, mä niin rakastan. Mitäs sitten, jos välillä vilkutellaan muille? Näin me ei kun vilkutellaan, mä en jaksa nauraa koko no niin, hei. Täällä Pena ja Pinja pelaa. PPP, Pena ja Pinja pelaa. Me rakastamme tätä peliä ja kaikkia pelaajia, paitsi teitä kaikkia pelaajia. No niin, ja sinne meni. Mut se olikin tahallinen teko. Ette tajunnut. Onks pakko jos ei taho? Taho, duuke, mitä? Okei, ei muuta kuin let's play. Ja siitä lähtee. Minä olen parhaista parhain ja te olette sukista sukkiin. Mutta te ette ole villasukkia, koska villasukat on mukavia, te ette. Ja koska minä olen paras puhuja, teidän on silloin parempi vaieta. Koska minä olen äänessä ja te olette hiljaa. Minä olen parhain pelaaja. Että tiedätte, minä olen paras pelaaja. Se on se uusi lintulaji, minkä keksin äsken itse. Se on se käkää. Että tiedätte. Minä täällä pelaaja, Pena pelaaja, Pena pelaaja ja Pinja puhuja täällä. Puhuu, pelaa, yrittää puhua, mutta Pinja ei osaa puhua, kun Pena vaikeroi. Pena kiusaa Pinjaa. Pena pelaa, Pinja puhuu, että tiedätte. Mut Suomi on paras maa, että tiedätte. Se ei ole mikään naurun asia, vaikka minä nauran. Iteot läskipossu. Iteot. Että tiedät, iteot läskipossu. Mut toi näyttää myös vähän siltä, kun sillä olisi oksennus suussa. Eiks niin? Ihan just lentää maatta.